Tuossa se olisi. No niin, kauan mä automaatilla käyn tuossa. 20. Ja sitten mä oon 160. Niin. Asia kunnossa. Niin. Niin. Sitähän minä just, ettei tarvitse katsoa venyttää tälleen. Ei minä nyt miettinyt tässä, että minua ei tarvitse eestas lähteä. Mennään tänne mitään siinä tätä paria niinkö perjantaina asti. No ei, mutta on se hyvä, että muutama kolikko on. Mulla on itellä hätä, jos ei ole itellä. Niin tiedä, mä oon nostanut. Tiesin minä, että mulla tilillä on vähän rahaa, vaan en nyt tätä paljon. Hyi saatana. Meni Herran Jumala sentään. Aivot. Ihan älytön. Ajattele, jos joku jalankulkija on. Ei, tää pyöräilijä jos. Niin.